Ääntärin käpälä. Mitä pussukasta tulee? Mitä pussukasta tulee? Oh my god. Tervetuloa takaisin joulukalenteri pussukkaluukkujen availujen pariin. Tänään on 15. päivä perjantai, eli luojan lykky, se on perjantai, eli viikonloppu käsillä. Tässä vaiheessa on tapana sytyttää teema väreiltäänkin hyvin jouluinen kynttilä. Sitten lähdetään sitä pussukkaa etsimään. Pussukat sen kun vähenee, mutta vielä näitä on aika reilusti täällä jäljellä. Eli numero 15han tässä nyt oltiin vailla. Sehän on tossa. Katsotaan mitä hän kätkee sisällensä. Mansikka kaakao ja mansikka karkkeja. Tarvitaan 250 ml kuumaa maitoa ja tää kaakaojauhe. Let's go keittiöön. Eli hyvin yksinkertaisesti tarvitaan kuppi ja kuppiin laitetaan 250 ml maitoa. Ja tämän maidon mä lämmitän tuossa mikrossa. Noin 3 minuuttia on ollut aika hyvä 800-wattisessa mikrossa. No niin, maito on kuumennettu. Sitten avataan tää kaakaopussi. Tää tuli todella mansikkainen tuoksu. Tosi vahvasti kyllä tuoksuu mansikka. Toivottavasti se myös maistuukin yhtä vahvasti. Ei muuta kuin sekoitellaan tää kaakao oikein hyvin sekaisin ja ruvetaan maistelemaan. Saa nähdä, kuinka se mansikka sitten tässä maistuu. Joo, kyllä mä sen mansikan tästä löydän. On niin kuin maku ja tuoksu jollain oudolla tapaa yhdistettynä tulee semmoinen aromi, mikä tuntuu vähän niin kuin tällä nielussa vasta. No kyllä se nyt kielelläkin jo tuntee. Jonkun verran enemmän tässä on kyllä tuota mansikan makua, mitä aikaisemmin sellaisessa makukaakaussa oli. Mutta mansikoista puheen ollen, kokeillaan boostata sitä näillä mansikkakarkeilla. Vähän tässä liottelen tätä näin tällain näin tänne kaakaomukiin ja... No nyt maistuu mansikka. Isot pojat ja kovat jätkäthän sulattaisi tämän namin tänne kuuman kaakaon sekaan, mutta ne on sitten ihan asia erikseen. Nämä mansikkanamit on Astra Sweets sokeroidut mansikkaniminen karkki. Ja nämä on kyllä siis todellakin mansikanmakuisia ja todellakin hyvin sokeroituja. Näille mä voisin antaa semmoisen 4.9/5 arvosanaksi. Todellakin maistuu mansikka ja todellakin on sokeroituja. Ai että, makeeta elämää. Minä toivottelen oikein hyvää ja rauhallista joulun odottelua. Nähdään taas huomenna pussukkaluukkujen merkeissä.